Moikka! Mä oon meidän äiti Janette ja mä otan teidät nyt mukaan tekemään meidän joululahjaa. Mä sain idean tämmöisestä maastoradasta, mutta säilytystilan vuoksi ja että se olisi vähän niin kuin muunneltavissa, niin mä halusin tehdä sen tämmöisistä paloista. Meidän ukki auttoi sahaamaan näitä ja mä hioin noin reunat. Tässä näette vähän, että millaiseksi sen voisi koota. Ja nyt mä alan tekemään näitä reunapaloja. Ja mulla oli visiona siinä, että se olisi niin kuin tämmöinen polku. Ja mä teen sinne nyt nurmikkoa reunoille. Toiseen noista keskipaloista mä halusin tehdä jonkinlaisen uittopaikan. Ja mulla ei oikeastaan ollut sen suurempaa visioa, kun mä lähdin vaan leikkaamaan tätä jämäpalaa, minkä mä löysin meidän askartelulaatikosta. Että tästä tulee nyt sitten, mitä tulee, sen kokoinen, mitä tosta palasta saa. Tässä mä vähän mietiskelin, että laitaks mä sen tuohon reunaan kiinni vai mitä mä teen. Se oli vähän hankalan muotoinen pala. No, sukkalampi siitä tuli. Mä käytin tässä projektissa ihan tavallista tuommoista askarteluliimaa. Että tästä lampimaisemasta tulisi vähän enemmän semmoinen metsäinen, niin mä sekoitin tässä kahta eri vihreätä. Laitoin tumman vihreätä ja sitten vähän vaaleamman vihreätä. Ja tämmöinen mutkat suoriksi tekniikka, että tommosia random pisaroita suoraan tuohon vanerin pintaan ja sitten mä siitä ne levittelin. Mä käytin tähän värin töpöttämiseen ihan tavallista askartelusientä. Mä yritin etsiä tähän projektiin inspiraatiota Pinterestistä, mutta aika vähän oli tämmöisiä niin kuin varsinaisia maastoratoja, tai sitten mä en vaan osannut etsiä. Että aika lailla tämä meni silleen, että mitä toimintoja siellä voisi olla. Ja nämä ei nyt välttämättä ole ihan semmoisia oikean elämän maastoesteitä tai pisteitä, mutta musta tämä lampialue, tästä tuli tosi kiinni. No tähän toiseen neliöpalaan mä pyysin meidän ukkia laittaa tämmöistä
polyuretaanivaahtoa, se jää kiinni tuohon levyyn. Ja mä pyysin tämmöisiä epämääräisiä kasoja ja tää on se mitä mä sain. Ja mulla ei tästä ollut ihan tarkkaa visioa, että tässä vaiheessa kun mä lähdin maalaamaan, että tuleeko näistä nyt lehtikasoja vai hiekkakasoja vai jotakin kivenlohkareita, niin tää vähän niin kuin oli tämmöistä kokeilua, että mä kokeilin tuossa paria eri maalia ja oikeastaan vasta sitten kun mä olin noin maalannut, niin mä tajusin, että hei, mähän voin liimata näihin kiviä. Ja tässä mä levitän nyt liimaa ja sit laitoin tuommoista mursketta siihen liimaan kiinni. No tässä mä jatkan näitä polkuja. Mä laitoin ihan tavallista ruskeata maalia tuohon keskelle ja tein siitä vähän niin kuin tuommoista hiekkatietä tai tuommoista. Ja nyt mä palasin taas koristelemaan tätä metsälampea, kun toi vihreä maali oli kuivunut. Ja mä liimasin ihan huopakankaasta tommosia lumpeenlehtiä. Ja sit mä tein niihin kukkaset. Mä laitoin tommoset keltaiset kasat vaan akryylimaalia ja se kuivui semmoiseksi pikkusen koholla olevaksi, vähän niin kuin lumpeen kukka. No tähän mä visioin sit jonkinnäköistä siltaa ja mä ajattelin, että mä teen siihen aihion tästä pahvista. Mukia mä käytin vaan niin kuin mallina puoliympyrälle. Ja mä käytin tämmöisiä ohuita jäätelötikkuja ja leikkelin niistä sopivan kokoisia palasia, että mä sain sitten siltakaaren peitettyä. Sillan kokoaminen oli sen verran hankalaa, että se näkyy nyt tuolla vaan valmiina. Koossa on. Ja tässä mä leikkaan ihan tommosesta niin kuin, itse asiassa taitaa olla vanha sleihilaatikko. Leikkaan siitä tommoseen suorakaiteen muotoiseen laatikkoon osat. Ja sit mä ihan tuolla samalla askarteluliimalla laitoin ne yhteen. Sillä aikaa kun toi laatikko kuivuu, niin mä tein ihan tämmöisen simppelin heinäpaaliesteen. 12 valmista heinäpaalia liimasin yhteen. Ja tässä mä mittaan noita ohuita jätskitikkuja puoliksi. Eikä mulla aavistustakaan, onko tämmöistä estettä oikeasti olemassa, mutta mä nyt visioin, että siinä on tämmöinen laatikko, jonka sisällä on jotakin. Ja nämä päädyt mä laitoin sitten, noin pitkät sivut ihan tummanvihreällä huovalla. Ja sitten ne jäätelötikut mä liimasin noihin lyhyihin sivuihin pystyyn.
No tässä mä aloin nyt koristeleen ton lammen reunoja ja mä laitan siihen sitä samaa mursketta, mitä mä liimasin tuo aikaisemmin. Ja tässä näkyy nyt, miltä toi alue alkaa näyttää valmiina. Nyt mä alan tekemään vähän esteitä sinne polulle. Mä otin pihalta ihan tämmöisen oksan vaan ja sit mä aloin pätkiin siitä tommosia sopivan kokoisia paloja. Mä laitoin ne kaikki osat tuohon kasaan ja sit mä ajattelin ihan tommosella tavallisella nyörillä laittaa ne yhteen. Sitten mä leikkasin tuosta samasta vanhasta sleifilaatikosta 3 samankokoista suorakaition muotoista palaa. Ja mä ajattelin koota niistä semmoisen kolmion muotoisen esteen. Sitten mulla oli tämmöistä niinku tekonurmikko huopaa, niin mä leikkasin siitä sen esteen sivuille sopivan kokoiset palaset. Sitten mä halusin vielä maalata ton sillan, niin mä ihan tommosella ruskealla akryylimaalilla sen maalasin. Ja tässä mä nyt täytän sitten ton laatikkoesteen tämmöisellä heinällä. Mä olin vältellyt tämän levyn jatkamista, koska mun visio, mä tiesin, että siinä kestää niin kauan tehdä. Kun mä ajattelin, että mä teen niin kuin mutaisia kavion jälkiä ton koko levyn täyteen. Mä sekoitin tuossa aluksi mustaa ja ruskeata maalia ja sitten mulla taisi olla nasta tossa, millä mä painelin noita kavion kuvia yksi kerrallaan ton koko levyn täyteen. Siinä meni aika kauan, mutta tältä se näytti valmiina. Ja nyt te pääsette näkemään, miltä tämä lopputulos näyttää.